Nyt katsotaan miten sulaketaulu toimii, eli täältähän saadaan päälle kaikki hupiakut. Mä laitan myöskin käynnistysakun päälle. Täältä löytyy mastovalot, kulkuvalot, eteen ja takaan kulkuvalo, maston keskivalo. Tässä on sitten veneen sisävalo toinen puoli, veneen sisävalo toinen puoli, eli ne on vasen ja oikein. Tässä on mittaristo ulos ja lataus, ja sitten tässä on myöskin lisämittaristo, ja tuosta löytyy sitten radio. Tästä löytyy keulan ankkurivinssi. Tässä on pilssipumppu. Tässä on painevesijärjestelmän vesipumppu. Tässä löytyy suihkunpumppu. Tästä löytyy se lisäpilssipumppu. Tässä on lämmitin, sen sulake. Tässä jääkaappi. Tässä näiden 12 voltin pistokkeiden sulake. Ja sitten tästä löytyy ylimääräinen sulake ja tästä löytyy radio. Ja tätä sulaketta tähän ei ole vielä kytkettykään. Näin. Radion saa päälle painamalla tuosta. Noin. Ja radion pystyy lähdettä vaihtamaan tästä AUX tai Bluetooth ja se sitten löytää itsensä. Tuosta painamalla menee kiinni. Tässä on maasähkön sulakkeet. Näin ei tarvitse koskea. Silloin kun maasähkö on päällä, niin tässä vihreässä palaa valo. Se on hiukan ehkä himmeä, niin sitä keskipäivällä joutuu varjosta, että näkyy. Tässä on maasähkössä ollessaan lämminvesivarainen maasähkölämmitys. Eli nyt se olisi päällä. Tätä ei juurikaan tarvitse, jos on ajettu koneella, koska kone lämmittää tuon veden todella tehokkaasti. Näin. Kiitos.